Moikka! Tässä videossa mä haluan puhua teille asioista, mitkä mua ärsyttää ihan älyttömästi ihmisissä. Ja koska mä oon ihminen, joka tykkää valittaa, niin tää on ihan täydellinen videoidea mulle. Ja tää video tehtiin kaupallisyhteistyössä Nextdoorin kanssa. Mutta mua myös ärsyttää semmonen asia, kun ihmiset tekee videoita, asiat, mitkä ärsyttää pojissa, asiat, mitkä ärsyttää tytöissä, ärsyttävät asiat asioissa. Ne on niin stereotyyppisiä, ettei mitään järkeä. Mä katson niitä videoita, sit siellä on silleen, mä ärsyttää, kun pojilla on. Mutta ennen kuin mennään videon oikeaan aiheeseen, niin hei, älä kelaa, kuuntele mua. Okei. Okay. Jos te et ole aikaisemmin kuullut palvelusta nimeltä Nextdoor, niin mäpä kerron teille. Nextdoor on paikka, sovellus, missä sä voit kuunnella ja lukea kirjoja. Tää on nyt teille täydellinen mahdollisuus. Nimittäin tuolla alhaalla on linkki, mistä te pääsette kuuntelemaan Nextdoorissa 30 päivää ilmaiseksi. Ja tää ei siirry teitä mihinkään, te voitte peruuttaa tämän milloin te ikinä haluatte, mutta antakaa Nextdoorille mahdollisuus. Mun kone sammuu. Täällä on ihan älyttömästi kaikkia kirjoja. Ja tää on hyvä, kun täällä suositellaan kirjoja, niin sit sun ei automaattisesti tarvitse tietää, mitä sä haluat lukea. Joitain pystyy kuunnella lukee, joitain vaan sille toista. Miksi tää on kelannut tää alku? No, anyway. Mä itse on tosi huono lukea kirjoja. Kirjoja pitäisi lukea oikeasti enemmän, paljon ja näin, mutta mä asetan aina itselleni semmosen syyn, että ei sulla aikaa, joten mä en ikin saa sitä aikaiseksi. Mutta uskokaa tai älkää, mä oon kuunnellut äänikirjoja oikeasti aika paljon verrattuna siihen, miten paljon mä oon kirjoja elämässäni lukenut. Joten mä haluan kertoa teille vähän näistä kirjoista. Henrik Rönkkösen 2 kirjaa, Beginner-rajatapaus ja Mielikuvitus poikaystävä ja muita sinkkuelämän perusasioita. Niin kuin mulle luotu. Nää on oikeesti silleen tosi rajuja kirjoja, että jos sä oot yhtään silleen herkkä, toi nimi kertoo paljon Beginner-rajatapaus. Tää kertoo tosi paljon siitä, mitä nämä kirjat kertoo, mutta mä kuuntelin ne. Ja oikeesti siis, kun mulla on helppo kuunnella, jos mä vaikka Dösässä kirjoin, niin tää äänikirjoja, niin mä kuuntelin. Ja siis oikeesti legit jossain kohtaa mä huomasin, että mä oon hymyillyt koko matkan. Mulla on kulket pääs, mä oon näin. Koko matkan. Sitten välillä mä saatoin naurahtaa ääneen, jos mä aloin sen jälkeen, koska mä keskityin siihen kirjaan niin paljon. No sitten vähän rajompi kirja, Ilkka Kariston Vankina Venäjällä, Suomalaisen huumekuriirin uskomaton tarina. Mä tykkään kuunnella tämmösiä tosi random kirjoja, että mä oon lukenut monta kirjaa Venäjästä. Mä en tiedä, minkälainen käsitys teillä on sanasta monta, mutta mä tarkoitan täällä siis 3 kirjaa. Ja Venäjän vankiloista. Kattonut dokkareita. Mä en tiedä, miksi ne kiinnostaa mua niin paljon. Nimittäin just Venäjä. En tiedä. E-kirjoja on hyvä lukea, koska se on paljon ekologisempaa. Koska kaikki on täällä samassa paikassa. Sun ei tarvitse kantaa isoa kirjaa mukana. Että jos haluat vaan lukea kirjaa, niin sun ei tarvitse ottaa vaikka laukku erikseen mukaan sille kirjalle, vaan se on sun puhelimessa, mikä menee myös taskuun. Mutta anyway, nyt kun mä selittänyt tässä tosi kauan, jos sä skippasit tähän asti, niin haista kukkanen, koska toi oli tärkeä hetki, mikä sun olisi pitänyt kuunnella. Mut no, mennään videon aiheeseen. Mulla ei ole muuten meikki tällä hetkellä, koska mä tulin treeneistä ja mä en jaksa meikata treenin jälkeen, koska mä nyt edes lähtemässä ulos. Tänään lähtemässä ulos, mä en saa Suomeen. Mä en myöskään meikannut sen takia, että voitte tuijottaa mun finniotsaa. Miksi ihmiset kulkee nilkat paljaana? Se on ihan kamalaa kävellä tuolla ulkona kadulla jossain ja mä näen, että joku tulee niin kuin tämän verran paljasta ihoa nilkoista vapaana ulkona näkyvillä, niin kuin tämän takia on keksitty ihan kuule korkeavartiset sukat kautta kengät tai housut, mitkä menee tarpeeksi alas, mut please. Myös mun mielestä näyttää tyhmältä, jos sun housut, siis ihan mä pidän mun varpaista kiinni, koska mulla on tosi huono itsetunto mun varpaiden kanssa, mä en halua, että näette niitä, okei. Okay. Jos jollain on housut täällä asti, niin kun se näyttää siltä, että sulla ei ole niin kun oikein kokoisia housuja, tai sä et osaa ajatella, että sä ostaisit normin kokoiset housut, joten bitch, please. Jos mä näen, että sulla on nilkat paljon, mä tuun sun luo. Mä oon silleen, nyt kävellään kauppaan, mä ostan sulle kunnon sukat. Miksi joku laittaa maidon ennen muroja? Tästä on keskusteltu aikaisemminkin, tästä on paljon meemei, mut niin kun mä en vaan ymmärrä sitä. Niin kun, miksi sä laitat suoraan vaan eka maitoa, sitten sen jälkeen murot ja sit lautanen päälle? Se on yhtä tyhmää, okei? Okay. Nyt sydän alkaa hakkaa niin lujaa, pitää rauhoittua. Miksi ihmiset istuvat bussissa reunapaikalla, jos heidän vieressä ei istu ketään? Okei, mä ymmärrän, me ollaan suomalaisia, me ei haluta olla kontaktissa tuntemattomien ihmisten kanssa, mut come on ruuhkabussit. Sama vaikka junissa tai sporissa tai missä vaan. Mä kerran menin junaan, just Pasilan kohdalla siellä oli tämmönen
joku teatteriesitys loppunut, musta tuntuu, että se oli Mamma Mia. Mut se oli loppunut ja juna täyttyi ihmisistä. No, siellä oli mies, joka oli vienyt 2 paikkaa. Siellä seisoi niin kuin vanhuksia ja pieniä lapsia, mut hän vei 2 paikkaa. No onneksi joku nainen tuli kysyä, että hei, voitko siirtää sun laukut? Mut ei se olisi niitä muuten siirtänyt. Siinä rasittelee se 2 paikkaa, koska hän on parempi ihminen kuin muut. Okei, mä ymmärrän, jos bussi on kokonaan tyhjä, siellä ei ole ketään, mut niin kuin, jos on vähän enemmän ihmisiä, niin please. Säästä valittaminen. Me asutaan Suomessa. Täällä on kesäsin kuuma, siis nykyään ainakin viime kesä oli. Talvella täällä on pirun kylmä, joten miksi sä valitat säästä? Kesällä sulla on liian kuuma, talvella sulla on liian kylmä. Se on pukeutumiskysymys, okei. Okay. Okei, okay, kesällä oli kyllä 40 astetta ja se meni niin kuin yli. No nyt se oikeasti ollut, mutta niin kuin antakaa mulle yli liioitella. Mut muistakaa, se sää ei vaihdu, vaikka sä huin valittaisit. Asioiden yliliiottelu. Mä äsken yliliiottelin tuossa säässä ja mä vähän niinku mukasin itselleni tänne näin. Mutta niinku anyway. Pihla. Oh my god, my god. Sä et arvaa, mitä tapahtui. Mä juttelin Kallen kanssa ja oh my god! Girl! Se tunnusti sen tunteet mua kohtaan. Ei. Me mennään huomenna treffeille. Mä jännittää, mä en tiedä mitä mä puen oikeesti. Mä en tiedä mitä mä puen. Auta mua. Hei, oikeesti mun on pakko soittaa Katille, käykö se? Joo, kerro vaan. Joo, hyvä. Kati, arvaa mitä? Miksi sä kerrot asian silleen, miten se ei ole tapahtunut, vaan sä haluat vaan yliliotella sitä ja sit siitä lähtee leviä se juttu, se lähtee silleen väärällä tavalla leviä ja sitten se, mitä on tapahtunut, on ihan eri kuin se tarina, mitä on kerrottu. Miksi ihmiset sanovat ei pahalla? Siinä ei ole mitään järkeä, okei? Okay? Siis ei millään pahalla, mutta sun finnit on niin rumat, siis se näyttää tältä sua hirviältä. Voitko sä mennä lääkäriin vai ootko käynyt jo? Mitä? No miten sä sit sanoit sen? Et ainakaan hyvällä? Käsialasta valittaminen. Siis, tiedättekö, mä sain tosi paljon kirjeitä aikaisemmin, mulle lähettiin postissa. Se oli tosi ihanaa, niitä oli ihana lukea. Nykyään, mulla on siis postiresistantti edelleen auki, mut mä käyn siellä tosi harvoin. Niin, oho. Paljas pintaa. Mä en vain pääsaa itteeni hakea niitä kirjeitä. Mutta mä sain niitä kirjeitä tosi paljon ja joka ikisessä kirjeessä oli lause, anteeksi muuten mun käsiala. Sä huomaat sen itekin, jos sun käsiala on niin kuin luettavaa ja siitä saa selvää, niin se ei ole huonoa käsialaa. Asioiden kyseenalaistaminen. Oh, ihana aamukahvi. Siis miksi sä käytät maitoa kahvin kanssa? Sun pitäisi olla vegaani niin kuin kaikki muutkin ja muutenkin kauramaito maistuu paljon paremmalta kahvin kanssa. Joku sanoi, että kauramaito on parempaa, niin testataan sitten. Siis miksi käytät kauramaitoa? Onko sus nykyään tullut joku vegaani vai oot sä allerginen maidolle vai miksi sitä käytät niin kuin ihan oikeesti. Itsensä peitteleminen kuvissa. Siis tää kuulostaa tosi tyhmältä. Mä en osannut laittaa tätä parempaan lauseeseen. Mut se, että jos sun kaveri vaikka kuvaa sua näin. Ja sit sä oot näin. Ei, annat oikeesti kuvaamaan niin rumaa. Ei, älä kuvaa mua. Oikeesti. Älä vihitti. Näytä. Voinko mä laittaa tän storyin? Joo, laita vaan. Joo, okei, hyvä. Okei, no jotkut ei halua näkyä kuvissa, mä ymmärrän, mut sitten voit sanoa vaan suoraan, että älä kuvaa. Mut se, että sä haluat nähdä sen videon sen jälkeen, ja sit se laitetaan kumminkin vaikka My Story, niin tos ei mitään järkeä. Mä oon lopettanut kaikki oikeesti niin kuin semmoset, tietysti te epäterveelliset ruuat. Mä en syö esim. Pizzaa enää, mä en... Tänä okei, mä söin kotitekosta pizzaa eilen, eikö toissapäivänä, mutta anyway. Mä en syö hampurilaisia enää, mä en syö missään pikaravintoloissa. Karkkia mä yrittänyt vähentää, mä oon onnistunut siihen sika hyvin. Te voitte liittyä tähän mun kesäkuntoon 2019 juttuun mukaan, mut niin kun... Mutta hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Mä en halua, että saatte mitään negatiivisia vaipeita tästä videosta, vaikka tää oli aika negatiivinen tää video. Käy tsekkaa kuvaus, siellä on lisäinfoa ja me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian salissa. Moi moi! Mä tein ihan väärin ton. Mä en osaa tehdä sitä enää. Kuus.